Puustellin kotimaiseen keittiöön haluttiin nimenomaan tässä kohteessa 70-lukua henkivä keittiö. Ja se tarkoittaa sitä, että kaapistot ovat todella korkeat lähes kattoon asti ja sokkelia ei ole laisinkaan. Myös tuo tammiviilu kuuluu tuohon aikaan. Puustellin uudet säilytysratkaisut antavat tietysti keittiölle paljon lisää toimivuutta ja sinnehän mahtuu myös paljon tavaraa. Jos haluaa pitää kodin keittiön siistinä, niin aamiaiskaappi on siihen oiva ratkaisu. Tämä Dekton taso on erittäin helppohoitoinen ja kaiken lisäksi se kestää kuumuutta niin hyvin, että siihen voi vaikka laittaa kuuman kattilan. Viinikuutiossa on mukava rentoutua ja pitää vaikka kokille seuraa. Tässä kohteessa Puustellin keittiö on todellinen kodin sydän. Materiaalina on kotimainen hiilenmusta harjattu mänty. Säilytystilaa löytyy muun muassa suuresta saarekkeesta ja komeroseinästä. Kastellin asuntomessukohteessa Puustelli on kalustanut koko talon, jolloin kokonaisuus pysyy hyvin ehyenä. Keittiötrendeissä tällä hetkellä nähdään vahvasti massiivipuuta ja värisävyltään ne ovat todella tummia. Uusi karusellimekanismi Mondo helpottaa kummasti keittiössä työskentelyä. Tässä tammikeittiössä huomio kiinnittyy näyttäviin keraamisiin tasoihin sekä samasta materiaalista valmistettuun välitilaan.